Ari Jäkälä, 49 ääntä. En mä viiti tuua näytille sitä. Ja toiseksi eniten ääniä saanut Toyota Carina, Kari Taattola, 51 ääntä. Ja sitten viimeisenä eniten ääniä saanut Toyota Celica, Kari Väänänen, 53 pistettä. Kiitos kaikille äänestä. Sitten kaikki autoja äänestäneet toivottavasti muistivat laittaa oman nimensä siihen äänestyslappuun. Heidän kesken arvotaan 3 tuotepalkintoa. Kuka kerkeää onnettareksi? Nuori herra tai neiti? Siinä on vapaaehtoinen. Käsi pystyssä ja nopeasti. Ei muuta kuin nostaa. Ja kolmantena jaetaan, tai kolmanneksi jaetaan Toyotalta saadut rengaspussit, 4 kappaletta. Ja rengaspussit voittaa Jarkko Salonen. Puhe! Puhe! Paljon isompi pokaa. Toyotan F1-valikoimasta löytyvät aurinkolasit. Ja aurinkolasit menevät herralle nimeltä Marko Kinnunen. Ja pääpalkintona jaetaan VDO:n navigaattori televisioyhdistelmä. Kohtuullisen arvokas laite, yli 450 on laitteen hinta. Ja Se on aika virallinen. Navigaattori menee herralle nimeltä Mikko Usta. kuka täällä on virallinen palvoja? Arvaa PS. On kuitenkin suhteellisen kauppaa. Onneksi meillä on sentään puolueet arvannut. Olisi, mutta niissä oli Mikon nimi kaikki. Tää alkaa rehellisesti vähän haista tää homma. Rupee paistamaan läpi tää. Viimeksi pääpalkinto pyytäis Veskulle. No, ei siinä mitään. Näillä mennään. Minulla ei oikeastaan sen ihmeellisempää muuta kuin erittäin suuri kiitos koko järjestelyporukan puolesta, että olette saapunut paikan päälle. Tapahtumia ei voisi järjestää ilman osallistujia. Hieno juttu, että näinkin sankoin joukoin olette paikalle tullut. Minulla ei muuta. 2 vuoden päästä yritetään pitää se 10-vuotisjuhlaviitti, jos vaan suinkin mahdollista. Tässä on pieni uhkia olemassa ilmassa, kun me mennään tuonne leirintäalueen
rakentaa hienoksi kylpyläksi, että se on majan paikka, mutta toivottavasti. Eikö siellä kylpylässä on maaja paikka? Vähän suuremmat puhtitit vaan. Yritetään. Ei sieltä hautausmaa.